Morjes. Eli Tanskassa ollaan. Oikea maa löytyi ja hotelli. Matka meni hyvin, aika nopeasti ja ripeästi. Äsken käytiin kaupassa, ostettiin kaikki mitä tarvitaan tämän reissun aikana. Ja nyt ruvetaan enemmänkin vaan olemaan lepäilee, kokkaillaan, ollaan, valmistaudutaan kilpailuun. Paljon ollaan käyty läpi asioita ja Kultsa on käyty erittäin tarkasti läpi ja se, mitä siellä pieniä asioita korjattavaa jäi, niin ne on analysoitu ja tiedetään mitä tehdään ja mä uskon vahvasti, että tällä reissulla ne palaset kolahtaa kohdalle ja saadaan hyvä kunto esiin. Palataan huomen asiaan, katellaan sitten vähän, että miten se kunto kuivuu ja etenee ja huomenna on punnitus, joka on julkinen, että siellä on varmaan populaa paikalla ja niin edelleen, niin katsotaan mistä kaikesta saadaan videopätkiä otettua. Palataan huomenna. Morjes!